Oikein hyvää torstain myöhäisiltä ihmiset. Se on Valmeri täällä V-lokautusten parissa jälleen. Ja tällä viikolla meillä on aivan loistava aihe. Miksi? No, koska Mr. Wasabis, yeah man, thank you, niin lähetti meille kommenttia, että jos vois puhua Lalikasta ja Real Madridista, Atletico Madridista. Toki otan haasteen vastaan. Täytyy myöntää kyllä heti Mr. Wasabisille ja muillekin mahdollisille katsojille, että en oo ehtinyt katsomaan Laliikaa tällä kaudella niin paljon kuin olisin halunnut. Tai en oo yksinkertaisesti ehtinyt osittain tämän kanavan käyntiin pyöräyttämisen takia, osittain sen takia, että et mun mielestä niinku kovin vähän näytetään enää Seymourilla entisellä Canal Plusalla niinku Laliikaa. Et tuntuu, että sieltä saattaa tulla se kaksi peliä viikolla plus kahden suurimman pelin Barcelona ja Realin pelit saattaa tulla. Mä en tiedä sitten, olisiko jostain niin kuin englanninkieliseltä kannattus tai Seymour, mitkä ne on nykyään, ne on jotain MTV3 sportteja tai jotain, mun mielestä jostain tuli sit niinku englanninkielisellä selostuksella olisi tullut jotain matseja, mut se ei näkynyt jostain sit mun katselukortilla. No okei, totta kai näitä matseja vois katsoa muilla keinoin, ei nyt mennä sen taakse, mut oon yrittänyt jonkun verran nyt lukea kuitenkin vähän taustaa, miten on kausi mennyt ja näin. Ja mä luulen, että nyt aloitetaan sitten Atletico Madridista oikeesti. Atleti, hieno seura on kyllä kyseessä. Kaikki varmaan aloitetaan näinkin vanhasta ja kulahtajallisesta jutusta, kun Tuomas Virkkusen Pedro-tarina, kaikki varmaan muistaa, kaikkien on ollut pakko nähdä Pedro-tarina. Ja jos ette ole katsonut Pedro-tarinaa, niin googlettakaa vaikka se tai laittakaa tänne YouTubeen hakusanaksi tai jotain, se on pakko nähdä. Ei sitä olla sen kummemmin, mutta siinä jotenkin niinku kuvattiin se, että mitä Atletico on ollut, mitä sen kannattaminen on ollut. Se on ollut ajoittain aika hirveetä, varmaan hirveetä vuoristorataa. Asioita tapahtuu, ensi ollaan johdossa aivan turvallisen tuntuisessa johdossa. Sitten tapahtuu jotain aivan käsittämätöntä. Ja yhtäkkiä se kahden maalin johto onkin kääntynyt yhden maalin tappioksi. Mun täytyy sanoa, mä en ole nähnyt kovinkaan monta, olisiko yksi vai kaksi Atleticon matsia tältä kaudelta. Mutta mulla ei ole enää ollenkaan samanlainen fiilis siitä joukkueesta, että no niin, nyt tulee jossain vaiheessa tuon mahdollisesti sössimään niin hieno seura kuin se onkin. Mistä se johtuu sitten, että mulla on niinku mieli muuttunut? Mä heitän kolme avainkohtaa. Pannaan niin pienemmästä suurimpaan. Eli mitkä on mun mielestä vaikuttanut. Kolme. Siellä puolustuksen keskustassa ei ole enää mitään Luis Armando Pereaa tai vastaavia. Okei, hänkin oli aivan tajuttoman nopea jannu, jakso painaa. Hirveästi juoksi aina kaverit kiinni ja näin. Sitten oli tällaisia juttuja, että sä just ajattelet, että no niin, nyt otti Perea pallon pois, että Asia niin sanotusti kunnossa, mutta sitten sille tulee joku ihme kooma momentti ja tulee pallomenetys tai sitten seuraavassa tilanteessa joku käsittämättön
sijoittumisvirhe, mitä hänenkään nopeudelle ei enää paikata. Nyt siellä on kuitenkin Mirandaa ja Kodinia, mitkä on aivan eri tason pelaajia. Mun mielestä. Sitten syy kaksi. Tai oikeastaan nämä kaksi tuota seuraavaa syytä, niin nämä on mun mielestä aika tasossa. Mun oli vaikea niin kuin miettiä, että kumman mä olisin laittanut NS ensimmäiseksi syyksi. Mutta mä sanon nyt kuitenkin tän ensin. Elikkä manageri Diego Simeone. En tiedä, minkä ikäisiä olette, mutta ne, jotka on kattonut budista joskus, sanotaan 90-luvun lopulla, 2000-luvun taitteessa, taisi pelata vielä kyllä aika pitkälle mun mielestä 2000-luvullakin. Mutta itse muistan hänet ensimmäisen kerran Argentiinan paidasta 98-kisosta. Ne oli ensimmäiset arvokisat, mitä koskaan tsiikasin budiksessa. Niin siinä on kyllä sellainen pelaaja, jolla on niinku semmoista niinku selkärankaa ja semmoista niinku meininkiä sen tekemisessä, tiedättekö, niinku, että nyt pojat, nyt juman kautta, tää tehdään näin tää homma. Et niinku, niin semmoinen valmentaja Diego Simeone, semmoisella selkärangalla varustettu mies, niin ei se anna ton joukkueen. Mä uskon, että se ei anna ton joukkueen sortu enää mihinkään, oli se sitten jossain vaiheessa jo semmoista maineen aiheuttamaa apinaa selässä tai mitä vaan, mutta Diego Simeone on mun mielestä erittäin hieno. Hän oli hieno pelaaja, diggasin hänestä kovasti, muistan aina kun David Beckhamilla ei oikein pitänyt hermo Simeonen kanssa niin sisikasi kisoissa, mut siinä on niinku on sellainen kaveri, joka on iso syy. Moni nostaa varmaan tämän seuraavan syyn tai seuraavan miehen Diego Simeonekin isommaksi syyksi, mikä toisaalta on nyt tässä kohtaa hieno asia, mut se on myös aivan pian muuttuvassa uhkaksi, jos se todella on vaan näin. Elikkä Radamel Falcao. Mä sanoisin, että tällä hetkellä Euroopassa pelaavista hyökkäistä ehdottomasti, siis nyt puhutaan niin puhtaista semmoista kärkipelaajatyypeistä, niin okei, Zlatan teki aika upeat maalin Englantiin vastaan ja näin, mutta kyllä mun mielestä niin kuin tällä hetkellä kuitenkin Radamel Falcao on niin kuin kovimmista kovin hyökkää tällä hetkellä silleen, niin tosiaan, että hän tuo semmoista vaaraa sinne hyökkäykseen, mitä siellä ei ole sillä tavalla varmaan, en tiedä koskaan on ollut, onko ollut koskaan sellaista, mitä nyt on ollut. Okei, siellä on ollut Sergio Aguero, itse tiedän kyllä erittäin hyvin, mitkä on Agueron parhaat ominaisuudet ja näin. Hän on kova hyökkääjä, mutta Radamel Falcao on aivan vaan eri tavalla vaarallinen. Hän pystyy tekemään niinku maali millä saakeli ruumiin osalta tahansa, vaikka hän tökkäs. Musta tuntuu, että täällä niinku tämänhetkisessä meiningissä, niin vaikka hän tökkäs nenällään palloa, niin saattaisi saada sen maaliin, ja nyt se onkin tiukka paikka sit mun mielestä Atletikolla, että josko todella tammikuussa tulee isolla rahalla. On puhuttu Citystä, on puhuttu Chelseastä, pitäisi vissiin sanoa, niin kuin Mara Kuusela sanoo, Chelsea, jos ei osaa sanoa Chelsea, niin Chelsea on varmaan vahvin sen takia, koska muistaakseni hän itse ilmoitti, että hän haluaa pelata Chelseassa. Hän on niin kuin jonkin sortin Chelsea-fani, niin jos todella
Chelsea tulee jonkun 50 miljoonan kanssa ovelle, niin onko sitten Atleticolla seurana niin kuin pokkaa pitää Falcao siinä mielessä, että hän varmaan Falcao siinä vaiheessa kovin mielellä olisi lähdössä. Ja sitten se, että onko heillä pokkaa se rahatukku työtää syrjään. Mä sanoisin, että vaikka he sais minkälaiset rahat, niin tota Falcao tällä hetkellä ei saa niinku tosta vaan paikattua, että ups, nyt löytyy uusi kaveri, jatketaan matkaa. Niin kyllä nyt tammikuu tulee olemaan erittäin ratkaisussa roolissa mun mielestä Atleticon kannalta. Onhan siellä Arda Turan ja on niinku muita hyviä pelaajia. Adrian Lopez ja kärkipelaajaksi näin, mutta voi olla ratkaisevaa. Sitten jos Realista jotain mainitakseni, niin itse asiassa kovin vähän on heitäkin ehtinyt seuraamaan. Alkukaudesta näytti siltä, että mistään ei tule mitään ja kaikki on aivan sekaisin. Ronaldo oli onneton ja Sergio Ramosilla piti olla välit Mourinhoa taas poikki ja kukaan ei puhunut kellekään mitään. Ja näin, ja siltä se vähän näyttikin silloin alkuun, että siellä on todella mestaruuskrapulaa ja todella sekaisin asiat, mutta jotenkin nyt taas se on vähän alkanut lutviutumaan ja mestareiden liigassa on näyttänyt kyllä silleen huomattavasti mielestäni ihan hyvältä jo silleen, että Cityhän, vaikka se on City kotipeli, niin mun mielestä Real vei siellä sitä. Ja sitten, no, Dortmundia vastaan tuli se yksi tappio ja nyt sitten yksi tasapeli kaivoivat sen Özil'tekin ihan maalin. Mutta se mikä mun mielestä jännintä on nyt tähän Realin keskikentän pohja. Eli nämä hankinnat, tämä laina, Michael Essienin laina, okei, hän on tuttu kaveri Jose Mourinholle, mutta en oikein silti näe, että hän on niinku Realin tasoinen kaveri. Hän on ensinnäkin aivan sairaan loukkaantumisäkkä, mikä on sinänsä ei ole niin paha riski, koska hän on lainalla. Ja se, jos hän nyt menee rikki, niin ei ole mitään semmoista velvoitetta sitten pitää häntä, että en tiedä lähettävätkö ne sitten Chelseain takaisin sen hoidettavaksi vai miten. Mutta mun mielestä sitten tämä toinen siirto tämä Modricin 40 miljoonan siirto on kyllä jotain aivan käsittämätöntä. Se on mun mielestä liikaa hänestä. Xabi Alonsonko paikkaa ja sitten häntä niin kuin mietitään, että siinä vaiheessa kun Xabi ei jaksa, niin tai Alonso ei jaksa, niin sitten niin kuin Modric ottaa siitä sen pelipaikan, mutta ainakaan niitä pätkiä, mitä on hänet nähnyt, niin hän ei kyllä pystynyt vielä tuomaan mitään uutta ja ihmeellistä Real Madridin peliin, mutta aina koitan itse antaa hänellä ainakin ensi kauteen aikaa nyt näyttää, että mihin hän kykenee. Koitin viime viikonloppuna nyt katsoa Realin matsia, kun semmonen nyt oli sit taas sieltä Siimarelta tulossa, mut se oli kyllä niin hirveitä kurapalloa Levanteen vastaan, se kenttä ei kestänyt ollenkaan, sieltä tuli sairaasti vettä ja ne pelas niinku siellä mutavellissä sitä matsia ja se oli aivan hirveetä kattoo sitä.
Mutta kyllä mä edelleen, nyt jos sanotaan näistä molemmista, niin Atletico taitaa olla 3 pistettä Barcelonasta ja mitä Realilla se on 8. Okei, 8 on aika paljon, paljon, mutta ei mahdoton. Ei mahdoton, koska Villanovan Barcelona ei ole pelannut mitään täydellistä fudista tällä kaudella. Siellä on onnistuttu raapimaan niitä voittoja kyllä aika hyvin, mutta siinä on jotenkin sellaista epävarmaa. Epävarmaa siellä mun mielestä vähän on outoa, tietysti vähän pakostakin on varmaan Songia niin kuin toppariksi siellä istutettu ja näin, mutta hän ei esimerkiksi mun mielestä siinä ole sit kuitenkaan parhaimmillaan, eikä välttämättä kyllä Mascheranokaan, että kyllä on niin kuin optimaali pari, jos kumpikin olisi niin kuin vireessä ja kunnossa ja näin, niin kyllä se Pique-Puyol varmaan sielläkin olisi se optimaali pari. Nyt ollaan kyllä puhuttu aika kauan tässä, mutta vielä mainitsin sen verran, että ilmeisesti nyt tällä viikolla oli viime kaudelta palkittu viime kauden parhaita pelaajia. Leo Messi oli muistaakseni kyllä paras hyökkääjä. Oliko Andres Iniesta paras hyökkäävä keskikenttäpelaaja? Xabi Alonso paras puolustava keskikenttäpelaaja? Sergio Ramos paras puolustaja? Iker Casillas paras maalivahti? Carles Puyol herrasmies pelaaja, joka muuten pitää paikkansa aivan 100%. Carles Puyol on aivan upea pelaaja mun mielestä, niin kuin monessa tilanteessa näyttänyt sen, että hän on niin kuin, jos siellä on turhaan alkanut pelaajat torikokousta tai jotain sanomista tullut ja näyttänyt siltä, että kohta tulee jotain niin kuin isompaa mylläkkää, niin aina on hienosti pukellut sieltä hakemassa omia jo pois ja rauhoittelemassa vieraita, että siinä on kyllä hieno mies. Mutta tämä mielenkiintoisin valinta oli mun mielestä Pep Guardiolan valinta kauden valmentajaksi. Mä olin sillä lailla, että mitä hittoa, että kyllähän nyt piti Jose Mourinhosta tai ei, niin kyllähän hänen viime kauden niin kuin saavutukset nimenomaan La Ligan puolella, niin kyllähän ne nyt olisi ansainneet. Eikö se ollut pisteennätys viime kaudella La Ligassa? Kyllä muistaakseni tekivät pisteennätyksen ja näin, mutta sitten se selvisikin mulle, että mä, mikä LFP Awards vai mikä tää on, niin valmentajat, managerit saa äänestää siellä, niin musta vähän tuntuu, että Josella ei todellakaan oo liikaa kavereita tuolla muiden managereiden joukossa. Enkä yhtään ihmettele, hänen persoona on semmonen, että kovinkaan moni ei hänestä varmaan silleen pidä, mutta kyllähän on ehdottomasti oli viime kaudella mun mielestä Guardiola parempi. Okei, Guardiola joutui vähän pienemmällä squadilla operoimaan ja näin, mutta näkisin kuitenkin, että ei siitä ollut kahta sanaa kompi. Nimenomaan Liigassa veti pidemmän korren viime kaudella, mutta aina nämä äänestykset ei kerro sitä totuutta. Ja kohta meillä lähestyy jo 20 minuutin raja, mun täytyy miettiä vähän, että pilkonko mä tän nyt kahteen osaan sitten melkein tai mitä, mutta Valmeri kiittää nyt tästä lokautuksesta. Olisin ehkä halunnut tehdä tästä vähän niin kuin, että mulla olisi ollut vähän syvällisempää tietoa tässä näin, mutta nyt niin kuin myönnettiin, niin tässä oltiin aika paljon tällaisen taustatutkimuksen varassa siitä, mitä tästä kaudesta nyt
ollaan pystytään niin kuin sillä lailla, että tuota, olisin halunnut tällä kaudella pystyä paremmin seuraamaan La Ligaa, mutta nyt se ei ollut mahdollista. Koitan sitä parantaa ja voin luvata Mr. Wasabisille, että kun kausi etenee, niin mä tuun sitten paremmalla seuraamisella tai seurattua niin hieman paremmin, niin tuun tekemään sitten itse kauteen pureutuvia jaksoja paremmin, että tässä puhuttiin aika paljon niinku taustoista ja muista. Mutta Valveri kiittää ja kuittaa. Moi moi moi!